Tämä jakso on saanut odottaa jo liian pitkään. Nyt on vihdoin ja viimein aika käsitellä PAL- ja NTSC-systeemeitä. Ja sitä, kuinka filmipohjainen materiaali sovitetaan yhteen niiden kanssa. NTSC on värisysteemi, jota on käytetty ainakin Pohjois-Amerikassa, osissa Etelä-Amerikkaa, Filippiineillä ja ainakin Japanissa. Siinä TV-kuvan kuvataajuus on 30 fps lomiteltuna 60 kenttään. Pystyresoluutio on 480 juovaa, eikä NTSC toista värejä yhtä hyvin kuin PAL. Filmipohjainen materiaali muutetaan videokäyttöön näyttämällä joka toista freimiä 3,5 kuvan ajan ja joka toista 2,5 kuvan ajan, mikä aiheuttaa nykimistä. Digitaaliaikana voidaan käyttää myös muuntotapaa, jonka minä selitän tämän videon lopussa. PAL-systeemiä on käytetty muun muassa Suomessa, Ruotsissa, Briteissä ja suuressa osassa Etelä-Aasiaa ja Afrikkaa. PAL-systeemissä kuvataajuus on 25 fps lomiteltuna 50 kenttään. Mutta vastaavasti kuvan pystytarkkuus on 576 juovaa. Filmipohjainen materiaali käsitellään usein niin, että filmiä vain nopeutetaan toistamaan 25 kuvaa sekunnissa, kun itse filmaamisen aikana kuvataajuus on 24. Joskus tätä saatetaan kompensoida time stretchauksella, jolloin äänen korkeus ei muutu miksikään. Mutta usein käy niin, että kun sä Suomessa toistat leffaa DVD:ltä tai Blu-rayltä, niin se soundaa korkeammalta ja nopeammalta kuin NTSC-kopio. Mutta jos sä haluat ottaa pelkän audion tällaisesta nopeutetusta kopiosta, niin sä voit Audacityllä laskea sen nopeutta 4% ja se on siinä. Nopeus korjattu. No niin, nyt mä aion näyttää, että miten tämmönen hyvä menetelmä framerateen muuttamiseksi toimii. Tää on siis tämmönen testianimaatio, joka on 24 fps ja se näyttää tältä. Tai no, melkein. Tän ohjelman soitin ei näköjään toimi oikein, mutta saatte varmaan kiinni ideastani. Ja nyt tulee tärkein asetus, eli frame blending. Ja laitetaan tähän, että 25. Eli kun tää ennen muuntoprosessia näytti tällaiselta, niin nyt muuntamisen jälkeen tää näyttää tällaiselta. Huomaatteko? Paljon sumeammalta. About tämän tyyppistä muunnosta on käytetty muun muassa uudemmissa muumijaksoissa, eli niin sanotulla toisella tuotantokaudella, Bokenikkissä. Vaikka tämä sumentaa kuvaa tämmönen muuntotapa, niin tämä on hyvä siinä mielessä, että ei kuitenkaan tule nykimistä tai mitään muuta semmoista, mitä muuten tulisi, jos ei käytettäisi tällaista blendausta. Mutta siis digitaaliaikana tämmöiset ei ole mitenkään pakollisia. Ja itse asiassa kaiken maailman muuntamisista pitäisi pyrkiä eroon, koska kuten näette, niin kuvan laatu heikkenee. Eli tässäkin on 2 viivaa, vaikka koko animaation aikana pitäisi olla vain 1. Final Cut Pro X:ssä tämmönen PAL-nopeutettu filmi muutetaan takaisin oikeaan nopeuteensa seuraaviin keinoin. Ennen kuin me lisätään sitä varsinaista tiedostoa tähän projektin aikajanaan, niin me laitetaan tarkat arvot siitä tulevasta tiedostosta tähän näin. Ja sitten tähän laitetaan, että 24p, koska muuten tämä ohjelma ei tee sitä muunnosta. Sitten vaan laitetaan tiedosto aikajanaan ja tadaa!
25 converted to 24. Saman operaation pystyy tekemään helpommin iMovielle. Laittamalla speed-asetuksesta custom ja laittamalla prosenteiksi 96. Koska tämä vastaa sitä tosiasiaa, että silloin kun 25 muunnetaan 24, niin se muunnos siitä 25 on 4%. Tämän iMovien tavan käyttäminen aiheuttaa tosin vaan sen, että tämä itse video pysyy 25 fps:ssä, ja vaikka tämä hidastuu sen mukaan kuin tätä olisi oikeasti hidastettukin, niin siihen tulee nykimistä. Koska vaikka tätä itse videokuvaa on hidastettu, niin tämä iMovie ei jostain syystä, se ei laske sitä projektin fps:ää. Digitaaliaikana käytetään rinnakkain niin sanottua SDTV:tä, joka siis vastaa tämän analogisen PAL- tai NTSC-kuvan tarkkuutta. SDTV on siis Standard Definition, siinä missä HDTV eli 720p tai 1080p, niin se on High Definition. Suomessa siis edelleen joka päivä lähetetään SDTV-muotoista kuvaa ainakin Ylen kanavilla. Mä en nyt tähän hätään kauheasti siitä kyllä tiedä, mutta ei se nyt HD:ta ole, vaikka se on 16:9 kuvaa. HDTV-siirtymä ei ole ollut niin kannattava, kun tämän digitaalisiirtymän kanssa tuli sen verran hässäkkä, että ei ihan onnistunut heti. Mutta HD-hankkeita on. Mä en oo kyllä kauheasti seurannut koko tilannetta, koska siis mun netti on niin paska ja mulla ei oo TV:tä niin, että en pysty seuraa Ylen kanavia. Kaikki rupeaa aina pätkimään ja niin poispäin. Kuvaputkitelkkaria ei lasketa, koska mulla ei oo siihen mitään sovitusboksia. Mut siis lienee varmaa, että tämmönen filmien kanssa käyty nopeuspelleily poistuisi tulevaisuudessa. Siis toivottavasti se poistuu. Koska näiden nopeuksien korjaaminen jälkikäteen, niin kuten huomaatte, niin se ei ole kauhean simppeliä. Vaikka sen huomaiskin. Osa tyypeistähän ei sitä edes huomaa, ja esim. Muumimusiikkien tapauksessa jotkut on tahallaan niin kuin laittaneet mun sovituksia säveltä nopeammaksi, jotta ne kuulostais semmoselta, kun ne on niissä suomiduppauksissa. Joku se on oikea nopeus. Ei ole! Se ei ole oikea nopeus. Mutta luulen, että tähän mennessä tiedätte suurimman osan tämän koko videon pointista. Eli filmimateriaali pyörii aina 24 fps ja sitten PAL 25 fps ja nopeuksia pitää muuttaa, että äänen korkeus muuttuu ja niin poispäin. Vittu mitä häslinkiä. Mutta toivottavasti ei enää lähitulevaisuudessa, joten näkemisiin, kuulemisiin ja sovittamisiin.